täydellinen keppi. Tää ei ole löytänyt täydellisen keppi, jos se kantaa sitä mukaan. Voi on pakko saada, Andres. Toi keppi on täydellinen keppi. Sulla on ihan sikahiana keppi. Olisitko sä valmis myymään sen meille? Ei lähde. Tein sä ite just. Just teit ite. Mitäs me tarjotaan sulle, jos se on 100 euroa? Kiitos. Tää on täydellinen keppi.